Morjens! Nyt ruvetaan rakentamaan meidän motorhomea, eli tuo kuorma-auto mikä hommattiin. Nää ei oo sitten mitään oikeita tyylejä tehdä. Tää on miten me tehdään se. Ja luultavasti keritään muuttaakin mieltä vielä monta kertaa, mutta ei se mitään. Me tehdään metallista paljon, koska se on meille tuttua värkkiä työstää. Ja tehdään huonekaluputkesta semmonen kehikko sinne. Mennään kahtoon, Pasi tuolla kovasti jo mesuaakin pihalla. Eli me tehdään tuommoisia elementtejä. Siinä on yksi. Onko kivaa? Akku loppu. Akku loppu. Tänne tehdään tämä asunto-osa tänne keulaan. Täällä meillä on näitä elementtejä, eli tehdään tommonen putkirunko. Putkirunko tuohon seinään, pultataan se seiniin kiinni ja vaneroidaan siihen päälle. Samoin lattia saadaan tuohon 20 Finfoami eristeeksi. Tämä on vain 18 millinen vai 16 millinen vaneri. Saa meikäläinenkin kuorsata rauhassa niin ettei naapurit häiriinny. Saa vähän äänieristettä. Hitsaillaan se tonne kasaan ja sitten tulee väliseinä tähän. Ja no, luonnollisesti auto tulee sitten tänne perään. Katsotaan, tehdään tästä nyt vähän jonkunnäköistä vilimiä, minkälaista hommaa on rakentaa tämmöstä. Ja niin kuin sanoin, tää ei varmasti ole se oikea tyyli tehdä, mutta tää on meidän tyyli tehdä. Joku voi tehdä varmasti huomattavasti helpomminkin. Vähän ääntä tulee haittaa. Niin, ja tosiaan niille, jotka meitä ei ole niin paljon seuraillut, niin mehän ostettiin tämmönen. Iveco 7,6 metrisellä kopilla. Ja tuo ovi tuohon kylkeen jo tehtiin. Se tuli vain alumiinista tehtiin nuo kehikot ja sitten tämmöstä kumitiivistettä, mitä saa kuorma-auton liikkeestä tai kumiliikkeestä saa, niin siitä se ovi siihen tehtiin jo tuossa syksyllä. Tarkoitus sitä käyttää vähän varastona talven aikana, niin ovi, ettei tarvitse aina perälaudasta kulkea. Se tehtiin, mutta ei siinä nyt. Me ruvetaan tätä työstähän tosissaan ja katsotaan mikä siitä tulee. No joo, nyt siellä on se kehikko on tehty ja seuraavaksi päästään levytyshommiin. Ja levyksi meille tulee, seinät tulee tommonen sekavaneri. Se on vähän siljempää. Vähän siljempää kuin havuvaneri. 9 millinen ja lattia tulee sitten vilimivaneri ja tuo väliseinä pitää olla vilimivaneri. Siihen tulee, nämä väliseinä tulee, tälle puolelle tulee tuohon kiinni 21 millinen vilimivaneri. Ja sitten tänne asunto-osan puolelle tulee tuo toinen vaneri sitten, niin saadaan kaikki piiloon ja siistittyä tuosta. Nää nyt on täällä. Me on hitsailtu näihin kiskoihin mitkä on, niin niihin hitsailtu kiinni noita putkia ja kulumista kiinni ja pultattu kattoon kiinni ja lattia vetää sitten levyn läpi vielä tuonne vanerihin kiinni. En tiedä. Ei äkkiä ainakaan paljon lujempaakaan sitä osaa tehdä. Jospa se herra katsastusmiehelle kelepais. Luultavasti tänä illalla vielä koitetaan levyttää tuo ja mahdollisesti huomenna koitan käydä sitä näyttää insinöörille, että mitä se sanoo.
Mutta tämmöisessä vaiheessa, niin no ikkunat oli tuolla, niitä ei varmaan ollutkaan viimeksi. Jahan tuommoiset asuntoautoikkunat. Asuntoautoikkunat pystyy avata niihin, jos semmonen kehys vielä tuohon sisäpuolelle päälle, jos on verhot ja muut. Ja kyllä se nyt alkaa jo pikkuhiljaa. Katsotaanpa täältä kyljen puolelta. Ja näyttää ihan mukavalta heti, kun siinä on vähän ikkunaa. Mutta tässä mennään tällä hetkellä ja otetaan sitten, katsotaan päästään levyttää, niin kuvaillahan minkä näköiseksi se muuttuu. Nyt on levytetty ja muutama ruuvi meni poikki, kun väänteli. Käydäänpä kahtoo miltä se nyt näyttää. Se väliseinä on nyt levytettynä siinä. Näyttää leimasetälle. Siinä on nyt meidän väliseinä ja tähän tulee ovi, josta pääsee sitten tänne ja täällä on sohva. Se on pultattu lattiahan kiinni. Tänne nyt tulee sitten ne sisälevyt erikseen. Tuossa on tietysti tuo ovi pihalle sitten. Ajan tästä vähän lisää tilaa, pääsee tänne kulkeen. Joo, hei, mä rupian siivuaan ja lähden kahtoo mitä se leimaseta sanois meidän seinässä. No niin, on konttorilla käyty ja kaikki oli hyvin tehty. Kelepas, saatiin nyt sinne 4 istumapaikkaa lisää. Tässä tuli sen takia kiire, kun sanovat, että 1.4. muuttuu joku säännökset ja sen jälkeen on vaikeampaa tämä. Niin. Siksi tää nyt mulla on lomaviikko. Mulla on ollut joka aamu 8 täällä lähtenyt puoliltäyön kotia. Ja tallikin on sen näköinen. Täällä on pikkusen leikottu levyjä ja äsken kannoin kaikki vaan tuleen tuolta lavalta sisälle. Eli nyt on siivous. Ja mä uskon, siivotaan nämä ja katsotaan sitten, mitä tuo katto päästä tiivistää ennen kuin rupeaa seiniä levyttää. Mä luulen, tää on tässä tämä jakso ja tehdään lisää sitten, kun ruvetaan taas tekemään jotain oikein. Nyt loppuloma pidetään lomana. Se on sen verran monta päivää painettu menee, että ton miehestä puhti loppu. Mutta palaamme